Tuleeko se portaikolle? Ei, mä tulin siinä huoneessa. No nyt se on siinä portaikolle. Lähän siihen sanomaan tuolleen tänne, vittu tänne. Reptiimille. Mitä vittua? Joku kuoli. Täällä, no, soin. Tuossa. Tuossa just äsken oli. Tästähän on again. Yeah.
Tapoin! Derringer Suprema syksyn juos. Tapoin! Nice, nice. Tää kahti, tulee tänne oikeesti kustaa. Osui! No niin, se oli headshot! Tänä oli. Aa, nyt se juokse tuolla. Holy fuck! Ampuko ne mutsiin? Oot siin vittu kidding. Niin kahoo sitä kohta. Oh, nice. Yks vielä. Vittu mikä squad var. Tota, ilat ja mani. Ahingo. Saatana. Onko? Käytössä. Laitte jotain maa. Aha. Yksi vielä. Hell yeah, bayonet! Hei vettä, se hämääkki ulkona. Se on tavallaan the fuck is going on? Vittu, mä saan yhä alas. Kotti pesis mailalla. Not today. Okei. Se on toinen, niitä on saatu. Mitä vittua? Mitä vittu? Mitä vittua? Voi! Moro. Asuin! Tapoin! Mulla on eri... Oh, se oli crap. Ei vittu, kun siinä on se F. Okei. Welcome to hell, motherfucker! Oi, mitä siinä on tyyppi? Ei oo enää, me heduutin se vittu saatana. Mitä helvettiä? Kuoliks? Yes, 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 yes! Se ei taas voi se. Hell yeah! Aaniin. Rejäähän siitä kivaaksi. Mä paakuttelen ihan, joo. Ohi!
En minä, älä minun perkele sinun! Sinä! Ai saatana. Hei vittu! Just just kerkäsin ampua sen pellä, joka oli tässä. Täällä sisällä ei. Perkele, vittu vanhanaa. Vittu mä en kautta ikinä enää tekeksi. Mä vittu yritin. Ei onnistu. Tankista mikä oli tuolla. Ah, pellaja! Ai saatana! Nyt niin on kuulet. Wow! Wow! Kertos pois vaan hyvän Lord Behemoth! Me ehkä ei tiedä, että tämmöistä on nyt olemassa. En tiennyt, että tämmöisissä pauneissa. Mitä helvetti sille koiralle tapahtuu? Oi oi. Ei mitä oikeesti oo vielä! Vituun vittu paskaa tää vituun peli, eli saatana! Oh, oh. Wow, what the hell? Thanks! Savun härvetessä... Voi vittu. No, yritetään tappaa. Jengi koittaa tappaa. If you go with the headcam, I'm going to push a loot. Yeah, what I know. Don't do it. Don't try it. Oh! Nice! Mikä vittu tälle pelille on tullut? Oi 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 o